Tuntuuko teistä siltä, että maailmasta on tullut hirveän yksilökeskeinen? Tai sellaisesta ainakin jonkin verran puhutaan. Mutta mä en ole ihan varma, onko se niin ja sitten, että mitä väliä sillä on. Koska meidän Kioskin ja Yle X:n yhteisen FOMO-ohjelman tuottajien mielestä oli jotenkin hyvä idea, että mä menisin tämän kysymyksen kanssa I Love Me -hyvinvointimessuille. Niin, mä sitten menin. Ja tämä video kertoo siitä. Ja mä yritän kertoa tämänkin storin niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Kun esittää suomalaisille 15-29-vuotiaille väitteen siitä, että menestyminen elämässä on itsestä kiinni, niin aika selkeä enemmistö on jossain määrin samaa mieltä. Samaan aikaan some on täynnä fitnessiä ja wellnessiä ja kansainvälisiä meikkikuruja. Tällaisia juttuja kun kattelee, niin tulee mieleen, että onko tää nyt sitä individualismia eli yksilökeskeisyyttä, josta nykyaikaa usein syytetään. Se oma hyvinvointi on ykkösaihe täällä I Love Me-messuilla. Nyt on lauantai-aamu, mun pitäisi olla kotona pelaamassa Kalsareissa-videopelejä, mut meidän tuottaja sanoi, että mun kannattaa tulla tänne, että mä voin ilmeisesti oppia jotain. Koska jaettu ilo on kaksinkertainen ilo, niin mä menen sinne filosofia, hyvän elämän tutkija Frank Martalan kanssa. Frank, sulle ei ole vissi viikonloppuna mitään parempaa tekemistä. No tällä kertaa näköjään ei ole, kun tänne pyydettiin. Kuten huomaatte, Frank on hyvä leikkimään mukana. Mä rahasin sen tänne vastaamaan mulle siihen, että ollaanko me nyt jotenkin erityisen yksilökeskeisiä ja mitä väliä sillä on. Eletäänkö me nyt jotain yksilökeskeisyyden aikaa? No historiallisesti katsoen ainakin eletään tavalla, jos verrataan tavallaan niin maailmaa ollut tavallaan parisataa vuotta sitten, niin tosi vahvasti eletään kyllä. Että aikaisemminhan tavallaan ihmiset on enemmän ollut tavallaan semmoisia niin yhteisön jäseniä ja tavallaan niin niillä on ollut yhteisössä rooli ja se rooli on ollut ensisijainen se yksilön nähden. Ja siinä mielessä tämä nykyindividualismi on silleen hyvä juttu, että mulla on oikeus mun omiin tunteisiin, mulla on oikeus tavoitella omia päämääriä elämässä, eikä mennä vaan sen niin kuin kollektiivin päämäärien mukaisesti. Täällä on, myydään kaikenlaista, on hyvinvointi tavallaan näissä tuotteissa. Onko tämä meidän nykyinen yksilökeskeisyyden aika, josta on sellaista, niin rajaako se pois sellaiset niin persaukiset, joille ei välttämättä ole varaa kaikkeen tähän? Tietenkin tässä on ongelma tavallaan se, että on tahoja, jotka haluaa tehdä sitä tuotteen, koska se on niin kuin se, mitä ne myy. Tässä kohtaa musta alkoi tuntua siltä, että munkin pitää alkaa panostaa kaiken aikaa kauneilta ja terveyteen, että me jää muista jälkeen esim. Työelämässä. Mun mielestä tämä ongelma, jos tavallaan sit vapaa-ajastakin tehdään vaan semmoinen niin instrumenttisen työsuorituksen parantamiseen. Että jos aikaisemmin ihmisellä on niin vapaa-aika, että työn jälkeen saat tehdä vapaa-ajalla mitä haluat, niin nyt sun pitäisi vapaa-ajallakin tavallaan niin harrastaa tiettyjä juttuja, tehdä tiettyjä juttuja, jotta sä niin pystyt sen työpäivän aikana olemaan saamaan sen maksimaalisen performanssin aikaan. Tänään mä otan näytteen. Haluatko sä? Tää teki tästä kaikesta arvosta. Meidän oli ihan pakko pysähtyä tällaisen kojun ääreen, jossa elämän ikäviin juttuihin luvattiin apua kivistä. Nää on siis hoitavia kiviä. Sun pitäisi olla hyvä fiilis, kun sä kosket näitä. Tykkää ehkä tästä kalsiitista enemmän. Sä tykkäät kalsiitista? Mutta mun sielussa on ollut aukkoja ja seleniitti. Voi sen ehkä täyttää. Silloin kun sulla on matala värähtely sun energiakentässä, niin silloin sulla pyörii just huolia ja väsymystä. Mä saan just lisää huolia, koska mä en oo aiemmin murehtinut mun värähtelyistä. Tuntui siltä, että ihan sama minne me tuolla messuilla mentiin, niin tää sama juttu toistui. Musta löydettiin aina vikoja. Kävi ilmi, että mun elämästä on puuttunut kivien lisäksi esimerkiksi pallivaha. Kun se sisäisesti tulee se pallivaha-fiili, niin sitä kannattaa silloin alkaa käyttämään. Sitten mulla oli mukaan karheat kädet. Joo, sulla on kunta. Mä en tiennyt, että mä tarviin tätä. Mitä? Ja sit mulle sanottiin, että mulla on huono iho. Ai mulla? No jotain tällaisia niin punaisia läikköjä sulla on tässä ja sitten yksi filmikin, niin tapahtuuko tällaista usein sinulle? Eli merilevän sen pitäisi niin rauhoittaa ihoa ja sitten... Mä olin tullut etsimään hyvinvointia, mutta löysin vaan vikoja itsestäni ja tuotteita niitä vikoja paikkaamaan. Sä oot oppinut tänään, ootko sä oppinut tänään jotain? Tuolla on kaikkea sellaisia juttuja, jotka on oikeasti terveydelle hyviä juttuja, ja sitten on tavallaan täysin semmoisia niin auran lukemisvalokuvajuttuja ja energia, niin kuin hoitoa. Että kaikki menee sen saman hyvinvoinnin alle, joka on niin kuin tavallaan hassu ilmiö. Mun mielestä me tehdään tästä joka vuotinen tapa, että ensi vuonna uudestaan. Selvä. I love me. Niin pakko kertoa vielä yksi juttu sitä tutkimuksesta, jonka mukaan nuoret ajattelee, että menestys on lähinnä itsestä kiinni. Siinä sanottiin myös, että tuonne yksilökeskeinen ajattelu on vähentynyt aika selvästi viime vuosina. Onko se sitten hyvää vai huonoa kehitystä, niin voitte päättää ihan keskenänne. Näihin mun videoihin on kommenteissa toivottu jonkinlaista loppukoontia, niin tässä sellainen nyt sitten tulee. Kun mä lähdin tekemään tätä juttua siitä, että eletäänkö me jotenkin individualismin aikaa, niin oli heti aika selvää, että en mä löydä sellaista dataa, mikä niin kuin yksiselitteisesti todistaa asian olevan näin. Toi tutkimus, toi nuorisobarometri, minkä mä tuossa aiemmin pari kertaa mainitsin, niin sekin tosiaan mittasi vaan niinku sitä ajatusta siitä, mikä ihmisillä on niinku kysymyksellä. Ja ehkä siksi onkin hedelmällisempää sen
individualismin niin kuin määrän sijaan miettiä sisimmissään sitä, että mitä vaikutuksia sillä sitten ehkä on. No, se yhteisöllisyys sinänsä ihan kiva juttu. Kaupungissahan nyt näkee näitä, että on ravintolapäiviä, kirppispäiviä, ties mitä kaikenlaisia päiviä. Ja kun Frankilta tuota kysyin, niin sekin sanoi, että joo, että se on tavallaan tällainen vastavoima sille yksilökeskeisyydelle. Sitten taas voi olla tosi tärkeää ottaa huomioon toi Frankinkin mainitsema pointti tuossa, että ei siinä välttämättä mitään pahaa ole, että ihmiset ottaa entistä enemmän itsensä ja omat tarpeensa ja toiveensa huomioon. Ettei kukaan ainakaan väkisin missään roolissa. Mitä mieltä te ootte? Comment below, niin kuin täällä sanotaan. Mut kattokaa tosiaan se FOMO tiistaina ysiltä. Ottaa päähän, kun noin pitää leikata niin lyhyiksi noin videot, että mitä voi siinäkin käyttää. Niin tämä unohdan aina nauhoittaa, mutta niin seuratkaa tätä Journal-kanavaa. Tänne tulee Jaakko Keson videoita, ilmastouutiset ja sitten sellainen sarja kuin No Fucks Given ja tietysti näitä videoita aina. Tässä kohtaa nämä tulee varmaan tiistaisin, koska se FOMO-ohjelma tulee kans tiistaisin ja mulle on sanottu, että sen pitää sen videon olla sitten siellä tubessa ennen kuin se ohjelma tulee televisiosta tai muuten saan katua.